Olipa suippa, että ihmiset tuo Legusteri nyt taas vihdoin palannut konien pariin, joo. 2,5 vuotta siitä on, kun viimeksi tuon konista tullut käytyä. Ja nyt sitten päästiin vihdoinkin taas desukoniin, kesän desukoniin. Täällä on nyt on lauantai aamu ja täällä on väkeä ihan kiitettävästi tällä aamusella, mutta joo, lähden tässä vielä pukuhuoneen kautta laittamaan tämän kossin viimeistelyjä varten valmiiksi, että hän pitää hiuksia vähän pistää lakkaa, ettei ne karkaisi punnarista ja muutenkin tolleen, että katsotaan millainen video tästä tulee, ettei me vaan ihan semmoisen pienen koosten videon tapahtumista vai löytyykö jotain ihan lähdenkö ihan haastattelemaan siitä. Nyt tosiaan 2,5 vuotta, kun viimeksi on ketään haastatellut täällä näissä meiningeissä, että voi olla pikkasen silleen uskallus kautta puhetaidot ruosteissa, että katsotaan miten siihen niin lähtee vetämään, että palaillaan. Thank you.
ettei meikäläinen sitä alkanutkaan ketään haastattelemaan siellä Desukonissa. Ja nyt tässä onkin kulunut jo itse asiassa viikko siitä, kun Desukoniin pääsin nyt pitkästä aikaa sitten menemään. Eli nyt on perjantai 24. päivä. Ja tässä on nyt ollut vähän laiska viikko, niin en ole jaksanut kuvata tätä loppukohtaista tuohon vielä, mutta päätimme sen sitten vetästä, kun tässä kuitenkin sieltä tuli ostettua ihan pikkasen noi tavaroita silleen, niin tehdään nyt tämmöinen pieni ostossaalisesittely, mikä sieltä nyt tuli handuun. Mennään sillä yksinkertaisemmalla, mikä kuuluu meikäläisenkin yleiseen tavoitteeseen, eli videopelien, tai ne ostamat videopelit, joita sieltä nyt satuin ostamaan. Eli ensimmäisenä sattui käteen tämmönen kuin God of War Saga, viiden pelin tämmönen kokoelma. Eli käyttää sitä, tai just niin, alkuperäisen God of War Trilogia ykkösen, kakkosen ja kolmosen, sekä vielä mukana olisi bonuskontenttina noi PSP God of War pelit, Chains of Olympus ja God of War Ghost of Sparta. Käsittääkseni ne saattaa olla niin kuin, ne on vissiin ladattavaa materiaalia, ja tää on toi niinku US tai niinku Amerikka tai Jenkki kopio, niin voi olla, että se niiden pelien lataaminen ei onnistu tuolla meikäläisen koneella niinku niiden ladattavien pelien, että ne pelit, mikä tässä levyllä on, niiden pelaaminen pitäisi onnistua varmaan, mutta ainakin se, mitä ne tyypit sanoi siellä puolenkuun peleissä, että välttämättä toi niiden ladattavien pelien lataaminen ei onnistu. Mutta kumminkin, ajattelin, niin kuin, se on ihan mukavaahan se on omistaa tommonen paketti noita pelejä, vaikka ne on pelannutkin monta kertaa jo läpi ja tolleen, ja löytyy ne alkuperäiset versiot, niin God of War 3, Pleikka 3 ja 1 ja 2, Pleikka 2, mutta joka tapauksessa. Sitten minä nappasin sieltä, kun vaikka minulta löytyykin tuo alkuperäinen Dark Souls 2, Pleikka 3, niin Scholar of the First Sin pakettia mulla ei vielä ole, niin nappasinpa sen. Ei se kovin kallis siellä ollut, en enää muista hintaa, eikä sillä nyt ole väliä, mutta kuitenkin nappasin tämän toi käteen, vaikka koska Dark Souls on meikäläisen se juttu, ja no, vaikka Dark Souls 2 on ollut mulla hyvin pitkään niin kuin sillä, että mä en ole sitä pelannut lainkaan, niin tykkään siitä loresta ainakin sen verran, mitä videoita olen kattellut ja silleen. Tai olen katsellut, olen katsonut kaikki ne lore-videot kaikkiin näihin Dark Souls-peleihin, mitkä hän on tehnyt. Ja sitten vielä, kun tajusin, että meikäläiseltä ei ole tätä klassikkoa löydy pelihyllystä, niin Pleikka 2 päätin ostaa tämän Resident Evil 4. En ole tätä ikinä pelannut hirveästi, en ole Resident Evil-pelejä ylipäätäänkään pelannut, niin tämä tuntuu olevan se mastojen suursuosikki, niin otetaan se sitten. Ja sitten siellä myyntipöytäsalissa oli myös semmoinen vähän enemmän tuonne retropuolelle toi pohjautuva pieni pelifirma myymässä kaikenlaista retrokamaa tai niinku ylipäätään kaikkea retrokamaa, niin siellä niitä pelejä siellä tässä, niin vastaan sattui tämmönen Digimon VHS Digimon VHS kasetti, ja tää on niinku numero 4, eli tässä on vissiin, onkohan jaksot 10-12. Katseltiin ne tuossa tyttären kanssa taannoin, ja vaikka se onkin sitä semmoista lapsuuden nostalgiaa, niin kyllä se saa tänne duppas on edelleen ihan hirvittävää kuultavaa. Aivot meinaa aina lörpästää ulos, kun sitä kuulee, vaikka se onkin samalla niinku hulvatonta. Mikä on harmillista just sillä lailla, kun me oltiin aikoinaan ladattu noit Digimon-jaksot Jenskun kanssa tuolta jostain netistä, silleen kaikki niinku se ykköskaarin jaksot oli just noin Agapioin ja sitten sen perään tehdyt uudelleen dupatut niin kuin loput sitä ykköskaudesta tai jotain tämmöistä, niin ne ei enää toimi tuossa koneella, että tiedä mikä niihin sitten mahtoi mennä, jotenkin korruptoituivat tuossa ajan myötä ne tiedostot ja silleen, mutta no onpahan ainakin nyt yksi kasetti lisää mun VHS-kokoelmaani. Mut sitten päästään tähän mun koristeellisiin ostoksiin, että otetaan ensimmäisenä tämmönen, kun miehän en hirveesti oo pyrypallojen perään. Mie en oo koskaan oikein ymmärtänyt näitä pyrypallojen viehätystä. Tiedättäisinkö semmonen vedellä täytetty toi
lasikuula, missä sitten kun pyörittää, niin siellä se mikäri materiaali sitten mahtaa toi juurikin leijalla niin kuin lumikonsana. Että se ei yleensä ole meikäläisen juttu, mutta sitten se tuli siellä, se oli semmoinen myyntipöytä ja toi hetkinen firma oli tämmöinen kuin Alnilam, niin heillä oli siellä se tommonen Alnilam ihan kaikille teille, joita kiinnostaa, niin he myyvät siellä paljon tuommoista Harry Potter-aiheista kamaa. Niin siellä tuli vastaan tämmönen tylypahka pyrypallo. Ja mä ajattelin, että tää on kyllä niin hienon näköinen, tässä on niin paljon yksityiskohtaisesti, kattokaa tota linnaa. Ihan helvetin hienon näköinen. Kun mä oon kuitenkin itsekin suhteellisen kiitettävä Harry Potter-fani, niin mä ajattelin, että tämä sopisi aika hyvin meikäläisen hyllyyn. Niin tätä kun se tänne pyörittää, niin siellähän se tylypahka linna täydessä lumisateessa vetelee, ei saatana. Kyllä, se oli sen nostamisen arvoinen. Ja tosiaan Alnilam-niminen yhtiö, sieltä saa noita samaa kamaa sit lisää, että googlatkaa, se löytynee. Sitten näitä figuureja, niitäkin on vähän tullut ikävä, mitä silleen niin kaipaan vähän saada ostaa, niin sattuu löytyy tuolta, mikä Finanime myyntipöydältä, niin sattuu löytyy tämmönen paketti, missä oli toi Amaterasu, tää Okami-pelin tää päähahmo, Okami Amaterasu. Ja siis mä mietin, kun siinä oli mukana tämmönen kiinnitettävä juttu, mä en tiedä mikä toi on, kun tää ei muistuttanut sitä, tää ei ollut mikään niinku ase tai vastaava, mikä siinä Amaterasu kuuluu. Mä tajusin vaan sitten, että ei hemme, että sehän on se Issun, eli se pieni valtava taiteilija, joka sen pään päällä pomppii, että jos jotain ihan tarkkaa kattoo, mä en tiedä kuihin se näkyy. Mut siellä näkyy se on nyt maalattu Issun hahmo. Sen ettei saa tarkenna tohon harmi kyllä. Mutta tässä kun sitä kattoo, niin siellä näkyy selkeästi se kuvio, tai muoto siis. Tää oli aivan mahtunut, oli pakko saada tämä. Ja hyvänä aika. Oikein tarkkaan tietetty koiran pylly. Voi hyvänä aika. No mut niinhän se siinä pelissäkin oli. Joo, itse asiassa noita ostoksia sen hirveemmin tullut tehtyä. Mä kävin siinä, niin kuin tuossa montaisissakin näitte nimiä, siitä kävin sen Dean Claytonin Headhunter Store pöydän luona ja siinä kattelin kaikkea jännää ja kaikkea hienohan siellä oli, mutta ei mulla siinä kohtaa kiinnostanut mikään Star Warsit tai semmoiset lelupredatorit tai muu vastaava tommonen, mutta sitten mun silmään sattui siellä taustalla oli hyllyssä seisoi semmonen vissiin vaan koristeena oli hänellä siellä tai tämmönen Far Cry 4:n Pagan Min istumassa tämmösen hienon toi norsu valtaistuimella. Tiedän mikä toi siis mahtaa oikeesti olla, mutta siellä kato, on asetta ja kaiken näköistä siellä, että tää on just tämmönen hieno koriste ja sit tää takana on tämmönen hauska pieni lokero, että miten se herra Clayton sanoi, että tänne voi vaikka kolikoita pistää talteen tai avaimet tai jotain muuta vastaavaa, mutta tää taitaa pysyä meikäläisen hyllyssä koristeena, että itse asiassa tää ei ollut varsinaisesti siellä niin edelleenkään myynnissä, mutta mietin sanoi, että tää kyllä kiinnostaisi minua, niin herra Clayton niin vaan sanoi, että teepä tarjous, niin minä myyn sen sillä sulle ja mitä se oli, pistin 80 tarjoukseen, niin se oli sillä selvä ja kun Clayton siinä meni sanomaan, että meikäläinen on tullut sen verran tutuksi asiakkaaksi vuosien varrella, että mukavaa sitten kuitenkin on niin tehdä yhteistyötä tälleen, että mitä mä nyt vähän on kuitenkin kattonut ton koristeen arvoa tuolla netistä, että esimerkiksi eBayssä ja tommosissa sitä siitä pyydetään ehkä parhaimmillaan jotain 30-40, että saattaa olla, että me maksoi vähän ehkä liikaakin tosta, mutta minkäs teet, se on siinä, se on kuule sillä tehty ja siinä oli muuten meikäläisen kaikki noin ostoksetkin tuolta Desukon reissulta, että mahtava reissu oli, erittäinkin mahtava pitkästä aikaa, siellä oli aivan uskomattoman paljon hienoja pukuja, niin kuin näissä kuvissakin näitte. Ja oli aivan mahtavaa päästä näkemään vanhoja frendejä ja vanhoja konituttuja, siellä oli muun muassa just Hapsu ja oli Sillistä, oli Darkista. Tosiaan Silliksi ja Darkisin mä en tunne heitä kovin hyvin, mutta kuitenkin sillä, että he on tuttuja konikäynneiltä ja koko tapahtuman koko kohtahan oli, että pääsi Kims Jobin kanssa kuvaamaan parit hauskat kuvat ja muutenkin siinä juttelemaan, että mä olen siitä hänelle erittäin kiitollinen ja
jos satut tätä videoa nyt näkemään, niin erittäin paljon kiitoksia sulle. Se oli suuri kunnia päästä sut tapaamaan. Kyllä, kyllä. Mut hei, eipä siinä mitään. Tää oli nyt tämä konikokonaisuus ja sitten nämä ostosesittelyt tässä. Ja me palataan seuraavan videon merkeissä, mikä se sitten ikinä mahtaakaan olla. Että nyt on tulossa heinäkuun ajalla meikäläinen tulee viettämään täysin omaa aikaansa, kun tytär lähtee äitinsä luoksi kuukaudeksi, niin meikäläisellä on aikaa kuluttaa se, miten huvittaa. Että saattaa olla, että video, tai itse asiassa on yksi videojuttu, mikä mulla tulee tulemaan sen kuukauden ajalta, silleen viikon ajalta teen semmoisen pienen jutun, mutta se on sitten sen ajan juttu, ja te näette sen sitten. Yes, ei mitään. Me palaillaan seuraavan videon merkeissä, milloin se ikinä onkaan. Että ei muuta kuin tervettä kaikille ja näkemisiin. Ei kun halipatsuippa.